Kesäkuussa saatiin viimein hallitus kasaan, mutta ennen kuin se ehti edes aloittaa, niin otsikoihin nousi tämä mies, Vilhelm Junnila, Persujen vastavalittu ministeri ja Suomen ainoa poliitikko, jolla pitää olla turvavyö myös kävellessä. Ja syy otsikoihin oli niin sanottu Persun perinteinen, eli kytkökset äärioikeistoon ja natsisymboleilla vitsailu. Kyllä, siis miksi muuten Persujen vitseen liittyy aina jotenkin natsit ja rasismi? Siis mulla on kotona sellainen koululaisen suuri vitsikirja. Niin löytyykö Persujen puoluetoimistosta joku arjalaisen suuri natsikirja, jota ne sitten selailee silleen, että hei, kuunnelkaas tätä siis. Kaksi natsia meni hallitukseen ja molemmat mahtu.